Morjesta vaan teille kaikille, taas se on Super Games 92 täällä näin, pelaillaan taas Minecraftia tässä meidän omassa servussa. Ja tässä jaksossa mennään ensin ainakin nukkumaan. Sitten mä näyttelen vähän kaikkia juttuja. Tässä jaksossa olisi tarkoitus lähteä mainaamaan, mutta ensin mä oon rakentanut tänne tämmöisen tavallaan hornalinna. Ja siellä kasvaa, joku varmaan tosta jo näki, siellä kasvaa tätä hornapahkaa, en tiedä miksi, koska no mä ajattelin, että tämmönen farmi on ihan kiva, saada joku erityinen farmi tänne. Että täällä on kaikki Netherin hauskat jutut, tossa on laavaa. Elikkä tässä jaksossa me etsitään timantteja, koska sitten kun me lähdetään sinne endiin päin, niin mehän tarvitaan timanttiarmorit, niin mikäs siinä? Joo. Let's go to the mine. Ai niin, jo tortset. Oho. Noniin, kiitos. My torches. I have one. What? Eiku, siellä niitä oli, yes. Näin. Ja tuossa sen takia ei oo tullut vähän aikaan videoita, koska meillä oli semmoista kiirettä tuolla. Niin tosiaan niinku kiirettä tuolla meillä täällä vähän. Niin sen takia mä en sitten voinut kuvata videoita, kun mun Bandicam se taas vähän sekoili, koska se sekoili lagas silleen, että kun mä en kuvannut, kun mä olin Minecraftissa, se ei kuvannut, siinä ei näkynyt niitä numeroita tuolla yläkulmassa, mistä mä oon aina puhunut. Niin. Mut sitten kun mä menin aloitusnäyttöön, niin sitten se alkoi silloin kuvaamaan. Huhhuh. Oh no. Don't try to kill me. Tyhmä terävyys 1 swordi. Voiko näitä vois enchanttaa lisää? Onks tää mun? Oikeesti jotain luotisadetta. Tää on pimeä paikka. Joo, mennään nyt sinne laavapaikkaan vaan. Ja mä sain tehtyä semmosen. Ai niin, mun piti näyttää se, kun mä tein siitä hehkukivestä. Mä harjoittelin siihen tähän videoon. Että mä sain aikaan ton sakean taikajuoman. Missä se oli? Hit your body. Dude. Täällä on tää juttu. No niin. Mulla on semmonen pieni fiilis, että me ei taida saada timantteja. Koska, who's know? Mun pitää nyt valaista aika tarkasti tää paikka. Jee, kultaa. Voisi jossain tehdä vähän golden appleja. Niitä semmosia hehku golden appleja. Ja tää jakso on taas mainaamista ja seuraava jakso varmaan. Koska nyt meidän oikeesti pitää varautua siihen endiin, koska tää videosarja loppuu. Joo, onks tää nyt? Tää on varmaan 21. osa. Niin. Pitää vähän tehdä töitä, koska sitten ei oo tässä enää paljon aikaa. Miksi mä käytän vaan shiftiä? En tiedä.
Mulla on 1 rautamalmi. Ja joo, elikkä mä ajattelin... Oh god. Okei. Okay. Jos sopii, niin mä tapan sut. Okei. Please. Stop. Ai. Hup. Siis stop. Ai. Meinattiin just tippua. Joo. Harry. Henry. Huhu. Go up, man. Bro. Go up. Videoaika loppuu. Kiitti kun katsoit videon. Mä jatkan tässä off-kamerana vähän pelaamista. Joo, elikkä kiitti kun katsoit videon. Se oli Super Games 92. Täällä näin pelailtiin taas Minecraftia. Jos tykkäsit tästä videosta, paina ihmeessä peukkua. Mennään ensi videossa. Moi!